Tervehdys täältä Metsäpirtin rauhasta pitkästä aikaa. Me tässä Kertun kanssa ajateltiin... Liukasta olla siinä penkillä. Niin. Kertun kanssa ajateltiin tehdä tämmönen video. Varo kynttilää. Niin. Kerttu halusi ensin tulla esittelemään hänen possun. Hän sai hänen kummitädiltä tämän joululahjaksi. Ja se on kaikista rakkain esine tällä hetkellä. Ja hän esittelee sen kaikille, ketkä vain ikinä jaksavat tulla kylään tai muuta, niin Kerttu esittelee. No niin, kuitenkin. Tosiaan tervehdys Metsäpirtin rauhasta pitkästä aikaa. Ihan ensiksi haluan palata edellisen videon sen verran, että selitin vähän huonosti sen mun lämmittämisasian. Ihmiset sai todellakin väärän käsityksen koko hommasta, että osaan lämmittää, eli lämmitän pesän täyteen hyvän hiiloksen, kun hiilos tulee, liekit loppuu, laitan pellit silleen, että ne jää enää pienesti rakoselleen. Ja sitten kun hiilos on kokonaan mennyt, niin lyön pellit kiinni. Uunit tulee kuumaksi, joskus jopa tosi kuumaksi. Mutta pitää muistaa sellainen asia, että tämä mökki on yli 80 vuotta vanha. Ja vanhoissa taloissa se on ihan arkipäivää, että jos ulkona on pitkään -30, niin se kylmä vaan hiipii nurkista sisään yön aikana ja laskee sisälämpötilan alas, ellei ole muita tukevia lämmitys niin kuin juttuja kuin tulisijat. Ja se on ihan arkipäivää, siitä ei pidä huolestua. Se ei kerro siitä, etteikö osaisi lämmittää tai että tulisijoissa tai mökissä olisi jotain vikaa, vaan se on ihan vaan harvemmin on tommosia olosuhteita, että on noin pitkään, noin kylmä. Normaalissa talvikelissä tämä mökki pysyy ihan täysin mukavan lämpöisenä. Ja näin, että ei huolta eikä murhetta, että lämmittää osaan, uuneissa ei ole mitään vikaa, mökissä ei ole mitään vikaa. Kaikki on vanhaa, mutta se ei tarkoita, että se on viallista ja että se pitäisi purkaa tai että se vaatisi jotain heti jotain toimenpiteitä. 2 viikkoa on niin lyhyt aika, että itse en ottanut mitään ressiä siitä, että joo, oli kylmä, mutta osasin varautua siihen. Katon yleensä säätiedotuksen, tiesin, että tulee kylmä, tiesin, että sisällä tulee kylmä, mutta minä olen leppoisa luonne, mä en hermoja revi riekaleiksi, jos välillä on tommosia pieniä niin kuin ääriolosuhteita, että en ole lekalla nyt vetämässä uuneja rikki tai valittamassa vuokraisännälle mökin ominaisuuksista, koska se on ihan normaalia vanhassa mökissä tämmöiset jutut. Ja mulla on, tai siis täällä mökissä on pari irtopatteria, mitkä olisin voinut laittaa seinään. Ne ei kyllä hirveästi auta edes tommosella kelillä, mutta en laittanut seinään, koska olen pihi ja säästin sähkölaskussa. Ja näin, koska mulla ja eläimillä ei ollut oikeasti mitään hätää, koska kissat voi nukkua uunin päällä. Ja sitten tosissaan edellisellä videolla, kun mä tein tuon sängyn tuohon olkkarin kautta makkarin siihen uunin viereen, niin sitten se taas, kun mä lämmitän sen kuumaksi, niin meillä ei ollut mitään hätää, koska se uunin lämpö lämmittää sen sängynkin. Ja siinä me eläinten kanssa sitten oleskeltiin. Matalimmillaan oli 9 astetta aamulla, kun herättiin. Mutta tosissaan, joo, että ei tarvitse kenenkään hätäillä eikä ajatella, että mä täällä jotenkin teen kaiken väärin. Että lämmitän ihan niin kuin osaan kyllä lämmittää, että ei sen puoleen. Ja sitten toinen, yksi mihin kanssa hiukan varoituksen sanana sanon, jos joku ei niin kokenut lämmittäjä luki kommentteja tai muuta, että kun kehotettiin, että lämmitä enemmän, lämmitä kunnolla, lämmitä, niin siinkin pitää olla maltti, koska pelastuslaitokset kautta maan varoitteli sen pakkasjakson aikana, että älkää ylilämmittäkö uuneja, varsinkaan vanhoja.
uuneja, koska tota, tulipalon riski on ihan ilmeinen, että jos siellä on tiilet hehkuu punaisena yötä päivää, niin tota, mieluummin itse ainakin hetkellisesti kärsin viileämmästä sisäilmasta, kuin että polttaisin koko mökin maan tasalle. Että mulla on kuin kertun karvasuus. Niin, itse kärsin tosissaan mieluummin viileästä sisäilmasta, kuin että tota, polttaisin mökkini maan tasalle sillä, että panikoisin ja hermostuisin siitä, että on kylmä ja sit lämmittäisin aivan reikäpäässä. Ei. Se on ihan vanhan talon arkea, että joskus on kylmä, joskus on lämmin. Se vaatii vain joustavaa mieltä. Ei siitä sen enempää, halusin vaan korjata sen, että selitin ilmeisen huonosti asioita. Mutta tämän videon teemana on karut maalla asumisen faktat, koska satuin just törmäämään Facebookissa yhdessä maallemuuttoryhmässä kysymykseen, että kaupunkilaisen näkökulmasta, että millaista se maalla asuminen on, että mihin pitää varautua, jos ei ole kokemusta maalla asumisesta. Ja tota, siksi mä innostuin tekemään tämän videon, koska mä en pidä ihmisten tavasta vastata tommosiin niin kuin vilpittömän niin kuin rehellisiin kysymyksiin, että ne vastaukset on hirveän ylimielisiä, negatiivisia ja semmosia, niin semmosia pelottelevia. Tulee semmoinen fiilis, että vain me harvat ja valitut pärjäämme maaseudulla ja kukaan ei kannata edes yrittää. Tämä on yhtään paskaa koko maalla asuminen ja täällä mitään hyviä puolia. Ja, että se on niinku tavallaan verrattavissa vähän siihen, kun semmoiseen vitsiin, kun just kun isovanhemmat kertoo sitä, että millaisia heidän koulumatkat on ollut, kun hiihdettiin 50 kilsaa ja sudet näytti kantapäitä ja hyvä, kun hengissä selvittiin, niin siis en sano, että se pitäisi paikkaansa, mutta tota, mut ihmiset dramatisoi tosi paljon ja tykkää vähän niin kuin lytätä. Ja lyttääminen on asia, mihin minä tällä videolla puutun, että en voi sietää sitä, että lytätään tavallaan semmoisella negistelyllä ja pätemisellä ja kaikella ihmisten unelmia. Maalla asumisessa on karuja faktoja, mutta maalla asumisessa on myös yhtä paljon hyviä puolia. Ja se riippuu täysin persoonasta, mikä kenellekin sopii. Ja toisekseen vaihtoehtoja löytyy ääripäästä toiseen, niin kuin kaupunkiasumisen ja maalla asumisen välillä. Kenenkään ei ole pakko muuttaa Helsingin keskustasta suoraan jonnekin Lapin tunturiin off-grid-mökkiin, missä niin kuin lähin ihminen on 400 kilometrin päässä. Kun siinä välissä on hirveästi vaihtoehtoja, mistä voi valita itselleen ja omaan persoonaansa sopivimman. Kenenkään ei ole pakko muuttaa tälleen metsän keskelle ilman juoksevaa vettä, vaan sä voit muuttaa kaupungin lähelle, mutta maalle, niin että sulla on ihan kaikki, vaikka Poreammeesta lähtien, kaikki mukavuudet sun talossa. Se riippuu budjetista, se riippuu sun luonteesta, se riippuu sun työstä, perhetilanteesta. Tilanteita on yhtä paljon kuin ihmisiä ja näin. Ja se, mitä sanoin, että kun mä en tykkää siitä lyttäämisestä, niin on se, että tota, tai että se esitetään kauhean jotenkin semmoinen negatiivisena tämä maalla asuminen, niin sitten moni pelästyy sitä eikä uskalla edes kokeilla, koska niille tulee semmoinen mielikuva, että tämä on pelkkää raatamista ja pelkkää paskaa, että koskaan ei saa hengitä, ei kerkeä nukkua yöllä, kun elämä on pelkkää lumenluontia ja halohakkaamista ja niin kuin salamat iskee taloon ja hirvet juoksee yli lenkkipolulla ja sudet näykkii kantapäitä ja murhamiehet juoksee nurkissa. Ihan niin kuin silleen, että haluan kertoa sellaisen rehellisen näkökulman tähän asiaan ilman, että romantisoin, mutta kuitenkin kannustan. Koska minä kannustan ehdottomasti seuraamaan unelmia ja sitä omaa sydämen ääntä. Että jos sulla on sellainen fiilis, että sun luonteelle voisi sopia maalla asuminen, niin aina voi kokeilla, aina pääsee pois. Jos se ei ole oma juttu, sä pääset aina pois.
Että se ei ole mikään semmoinen, että jos sä nyt lähdet maalle, niin sun on oltava siellä sitten siellä, niin kuin siihen asti, kunnes sä muutat palvelutaloon asumaan eläkeiässä. Niin ei, kun sä voit kokeilla ja sä pääset pois. Siinkin on vaihtoehtoja. Sä voit vuokrata paikan kokeilaksesi, miten sä viihdyt. Tai sit ostaa omaksi, aina saa myytyä, jos se ei olekaan hyvä idea. Mutta se on jo merkittävä ensiaskel, että sulla on herännyt sun sydämessä kaipuu tai halu päästä maalle luonnon keskelle. Ja sitä ei pidä kenenkään väheksyä tai lytätä. Ja se on semmoinen, että mitä itsekin olen kokenut, niin just se, että ihmisillä on tosi kova tarve niin kuin negatiivisen kautta koittaa aina lytätä kaikki, mitä sä teet. Niin älkää kuunnelko liikaa, älkääkä uskoko ihan kaikkea. Vähän niin kuin nuo inttitarinat ja naisilla taas synnytystarinat, että ihan kaikkea ei kannata pureksimatta niellä, että kuinka kamalaa jokin asia on. Että näin. Et siihen se mua niin kuin vähän rupesi korpeamaan, kun lukee semmoista ihan niin kuin, vähän niin kuin, että ei kannata edes haaveilla. Et tuu viihtyä, et tuu pärjää, et pysty, et. Kukaan muu kuin sä itse ei tiedä, pärjäätkö sä vai et. Kukaan muu ei pääse sun pään sisälle tai sun tänne sydämeen, että mikä on sulle hyvä juttu. Ja sä et itse tiedä sitä kokeilematta. Niin sen takia mä suosittelen kokeileen. Ja tietenkin siinä on semmoinen, että yksinhän tämä on hirveän helppoa, koska sun ei tarvi niinku neuvotella, mutta totta kai jos sulla on perhe, jos sulla on lapsia ja sulla on puoliso, niin vastentahtoisia perheenjäseniä en suosittele raahaamaan maaseudulle väkisin, koska se ei välttämättä tule toimimaan. Voi olla, että he ihastuu, mutta sitten jos se lähtökohta on tosi negatiivinen, silloin ne huonot puolet maalla-asumisessa vaan kertaantuu, jos se on jo alun alkaen semmoista niin kuin ei niin mieluisaa. Että totta kai joutuu joustamaan ihmisten kanssa, ketkä muuttaa sinun kanssasi, mutta älä kuuntele täysin vieraita, äläkä kuuntele myöskään semmoisia, ketkä ei sun kanssa sinne maalle ole tulossa, koska ihmisten tommonen neuvominen, päteminen, pelottelu kumpuaa yleensä heidän omista peloista ja epävarmuuksista, ja heitä ahdistaa ajatus maallemuutosta, niin sitten sen takia he koittaa myös saada sinua luopumaan sinun haaveista. Niin älä luovu haaveistasi muiden sanomisten vuoksi. Ja nyt Korpi muija kertoo omasta. Tämä on minun näkökanta. Tämä ei ole mikään yleinen kaikkien maalla asuvien näkökanta. Mutta karuja faktojahan on. Maalla on pimeää, maalla on myös kylmää. Ja maalla säät ja kaikki tuntuu eri lailla kuin kaupungissa. Kaupungissa, kun huoltoyhtiöt pitää huolen joskus paremmin, joskus huonommin katujen, pihojen kunnossapidosta, siellä ei ukkosmyrskyt eikä muuten, kuulet jyrinä, mutta ethän sä niinku tavallaan muuten reagoi edes mihinkään ukkoseen. Ja myrskyt ja semmoset ei silleen tunnu, kun et sä näe silleen puita. Ja tai tuntuu, mutta se on hyvin paljon lievempää minun mielestä kuin maalla. Että kaupungissa on aina valot, maalla ei. Ja kaupungissa yleensä on paljon lämpimämpää, kevät tulee yleensä paljon aikaisemmin kaupunkiin kuin maalle. Niin se, että täällä on kaikki vähän niin kuin semmoista enemmän äärioloa kuin kaupungissa. Eli pimeys on oikeasti säkkipimeää, sit kun tulee pimeä. Mutta jos sä et mitenkään erityisesti pelkää pimeätä, niin sulle ei ole mitään hätää, koska pimeydessä ei ole mitään pelottavaa. Se joitain ihmisiä voi masentaa ja ahdistaa, mutta sitäkään sä et tiedä ennen kuin sä kokeilet. Mua se ei masenna eikä ahdista, tai sitten totta kai rakastan kevättä ja kesää, kun on valoa, mutta mä en pelkää pimeätä. Että sitä vastaan voi varustautua erittäin hyvällä otsalampulla, valasemalla pihaa, laittamalla koristevaloja ja kaikkea semmoista. Että mulle pimeys on jopa tietyllä tapaa semmoinen rauhoittava elementti ja en pelkää pimeää. Mutta se on niinku vaan semmoinen karu fakta, että on pimeää, ei ole katuvaloja. Ja jos se tuskalla lenkkeillä otsalampun valossa ja sulla on vaikka koira, niin
sit se voi olla hankalaa. Ja täällä on kylmempi, talvet on ankarampia, lunta on enemmän ja sitten se, että tota, auraus ei ehkä välttämättä toimi joka paikassa niin hyvin kuin kaupungissa. Et jos sun pitää töihin lähteä joka aamu kello 6, niin suosittelen nelivedon hankkimista, koska tota, välttämättä ei ole aurattu teitä. Niin tota, tiet on yleensä huonommassa kunnossa ja muutenkin, että hyvä auto on hyvä olla. Ja jos on yhtään varaa panostaa nelivetoon, niin suosittelen, koska pääset helpommalla paljonkin, jos asut maalla. Mutta tosissaan nämäkin on vaan semmoisia varustelu- ja varautumiskysymyksiä, että sääolosuhteet ja muut tuntuu kovemmin maalla kuin kaupungissa, mutta minusta se on vaan positiivinen asia, koska mä tykkään siitä, että tota, näkee vuoden aikojen vaihtelun ja talvi on talvi, kesä on kesä ja no ukkosia mä pelkään, se on ainut negatiivinen asia keleissä, mistä mä en pidä, varsinkin kun nykyään kun asuu yksin, niin pelkään vielä enemmän, mutta tota, kuitenkin sitten kaikki ukkoset ja kaikki, niin ne sitten kanssa, kun ne tulee päälle, ne tulee päälle. Että siihen kannattaa varautua. No sitten tuossa, kun puhuin sitä, että on tiet ehkä huonossa kunnossa, niin kaupat ja riennot on kaukana. Mutta sekin riippuu vähän niin kuin ihmisestä, että tota, riippuu siitä, onko sä introvertti, ekstrovertti, tykkäätkö sä käydä teatterissa, ravintolossa, ravintoloissa ja niin kuin semmoista sosiaalista elämää viettää paljon. Silloin ei ehkä kannata ainakaan ihan näin syrjään muuttaa. Silloin kannattaa katsoa sit jostain kaupungin liepeiltä vaikka talo. Varsinkin jos on semmoista, että tykkää käydä vaikka ravintolassa niin, että tulee taksil kotiin ja muuta. Että pitkät välimatkat niin kaikkialle on fakta. Ja se sopii mun tapaisille introvertti-ihmisille, ketkä ei käy koskaan missään teatterissa tai ravintoloissa tai koe semmoista tarvetta mihinkään semmoiseen. Että tota, joo, siihen kannattaa varautua, että semmoiset tietynlaiset kaupungin ilot on hankalia. Ei, totta kai ne ei ole mahdoton järjestää, mutta ne on paljon hankalempia ja kalliimpia järkätä kaikki tommoset. Ja pitkä matka kaupunkiin tai läheisten luokse, niin suosittelen varautua siihen, jos jollain on semmoinen odottava mieli, että ystävät ja muut perheenjäsenet haluaa tulla maalle, grillijuhliin ja muuta, niin joudun silleen romuttaan, ei koske kaikkia, mutta yleensä se menee niin, että se oot sinä, kuka sitten matkustaa kaupunkiin kavereiden luokse, että kaupungissa asuvat kokee sinun asuvan niin susirajan takana, että he ei jaksa tulla sun luokse. Että ei kannata odottaa, että ystävät ja muut niin kuin riemusta kiljuen tulee sinne perämettään, että tota, näin todennäköisesti ei tule tapahtuun. Että siihen kannattaa varautua, eikä kannata pettyä sitten, jos näin on. Paljon luen keskustelupalstolta, että joku harmittelee sitä, että on muuttanut maalle, ja sitten kaverit vaan lakkaa käymästä, koska he ei tykkää siitä, että vaikka kesällä olisi kivat kelit, mutta kun sitten on hyttysiä ja kaikkea semmoista, että kaikki ei tykkää. Mutta empatiaa ja ymmärrystä täytyy olla paljon sitten myös kavereita kohtaan. Että näin. Ja joo, yksinäisyys tietyllä tapaa sitten, että sekin riippuu ihmisestä, kuka siitä tykkää, kuka ei. Mutta joskus on yksinäinen ja orpokin olo. Monesti, jos yksin asut, eikä niin kuin, ole mitään semmoista vilkasta sosiaalista elämää. Mutta tota, se ei ole minusta yhtään huono juttu. Musta jokaisen kannattaisi kokeilla välillä viettää aikaa ihan itsekseenkin. Ja nykyaikanahan on se, kun on älypuhelimet ja WhatsAppit ja muut, ja yhteydenpito on ihan hirveän helppoa. Itse en koe yksinäisyyttä, koska tota, jos koen, niin on niin helppoa, kun voin soittaa vaikka pikkusiskolle videopuhelun ja niin kuin jotain tämmöistä, että ei se tänä päivänä, kun se on niin semmoista, että helppo pitää yhteyttä muutenkin, vaikka välimatkat on semmoisia, ettei tule silleen hirveästi nähtyäkään.
Ja pitkät välimatkat vaikuttaa, jos sulla on lapsia, niin siihen, että lasten harrastukset on kaukana, että maalla on sitten kannattavampaa tuoda se harrastus sun lapselle omaan pihaan. Eli jos sun lapsi tykkää jostain mönkijöistä, mopoista, tämmöisistä, niin hommaa semmosia, jos on rahaa. Tai sitten jos lapsi tykkää eläimistä, niin eläimiä, hevosia, poneja. Niin kuin, että monesti maalla se on niin, että harvemmin niitä lapsia hirveästi kuskataan muualle harrastuksiin, että ne harrastukset on sit siinä omassa pihassa, koska se on kaikille helpompaa. Se riippuu lapsestakin vähän, että jos se on tosi sosiaalinen lapsi, niin sit se voi lapselle olla kurjaa, kun ei ole kavereita, koska maalta pako on ihan todellinen, että täällä ei hirveästi lapsiperheitä enää asu. Niin kavereita on aika vähän ja sitten se vaatii vanhemmilta kuskaamista, että jos lapsi haluaa nähdä niitä kavereita, niin pitää kuskailla. Ja sitten myös se, että koulumatkat on pitkiä. Minä olen asunut täällä mun lapsuuden tässä samalla kylällä. Silloin meillä oli tässä aivan ihana kyläkoulu, 25 oppilaan kyläkoulu. Mun koulumatka oli 4 kilsaa ja talvella menin taksin kyydissä sen ja monesti sit muut ajat sulan ajan, niin tuli sitten pyöräiltyä tai käveltyä se matka. Ja näin, mutta silloin oli asia toisin. Nykyään kyläkouluja ei ole kai missään enää oikein, että koulumatkat on pitkiä ja se on lapselle raskasta. Se oli mulle niin raskasta jopa lukioikäisenä, että muutin 16-vuotiaana tonne Hämeenlinnan keskustaan sitten lukioon perässä, koska se kävi raskaaksi, se kesti varmaan 2 tuntia melkein se mun matka koulu ja sitten koulusta pois ja sitten kaiken sen, kun lukiossa oli paljon sitä opiskelua ja muuta, niin se kävi vähän turhan raskaaksi. Niin näin, että matkat on pitkiä, oli se työ tai koulu tai harrastus, että siihen kannattaa varautua. Ja joo, sitten ihmiset pelottelee aina hirveästi sitä, kun on, että jos varsinkin jos muutat vanhaan taloon, että se on yksi valtava työmaa ja pelkkää remonttia ja pelkkää painajaista se koko homma, mutta se riippuu ihan ihmisestä, mistä tykkää, meitä hörhöjä, ketkä haluaa asua tämmöisissä vanhoissa paikoissa, eikä ole moksiskaan justiin tuommoisista sisälämpötilojen vaihteluista ja muista, niin meitä on paljon. Ja se ei ole niin kamalaa, mitä moni sitä pelottelee. Että itsellä on semmoinen ajatus, että jos sä muutat oikeasti vanhaan taloon, ja jos se on, että se ei ole siis homeessa tai mikään ei ole rikki, niin suosittelen asumaan ainakin 2 vuotta ennen kuin sä kosket mihinkään, koska silloin sä näet sen, että miten se talo käyttäytyy milläkin kelillä. Ihan rauhassa katot niin kuin pahimmat kylmävuotokohdat ja niin kuin sellaista. Ja missään tapauksessa en suosittele sellaista, että esimerkiksi tässä mun mökissä, tämä ei ole siis mun oma, mutta jos tämä olisi mun oma, niin joku toisen ensimmäinen olisi, että se repisi noin vanhat ikkunat alas ja laittaisi uuden aikaiset, kun ihmisellä on joku hirveä semmoinen niin kuin psykoosi siitä, että ikkunat on heti pakko vaihtaa uusiin, että voi, kun ne vien on pahin kylmä. Ei, minä en, ei. Itse teen niin kuin vaan restauroin noin ikkunat ja vedän ikkunateipit talveksi ja ne pitää ihan tason yhtä hyvin lämmön kuin joku uuden aikainen. Ja sitten muutenkin mä en suosittele oikeasti vanhoihin niin kuin tämmöisiin, varsinkaan hirsirunkoisia tämmöisiin, niin tekee edes mitään semmoisia uudenaikaisia ratkaisuja, koska mä uskon, että se lopuviime ei ole hyvä juttu, että ikkunat on liian tiiviit ja niin kuin kaikkea semmoista, että vanha talo on elävä kokonaisuus. Se elää luonnon rytmissä ja vanha talo elää niin kuin luonnon säätilojen ja kosteuden ja kaiken mukaisesti, ilman pitää kiertää, painovoimainen ilmanvaihto, niin kuin sen pitää luonnollisesti kiertää ja kuivata rakenteita ja semmoista, että
kun ihmistä aina on just, että on niin karmea työmaa, mutta ei sen ole pakko olla, jos sulla on semmoinen joustava, kärsivällinen mieli, että sä et hätkähdä, jos sisälämpötila kovalla pakkasella vähän tippuu ja muuta, että ei välttämättä. Ja kaikkea voi ihan hiljalleen korjata niin kauan, kun se ei merkittävästi ole mitenkään vaarallinen, tai sitten tosissaan kosteusvaurio, että se nyt totta kai pitää korjata, koska semmoisessa ei kannata asua. Mutta se, että rahalla selviää, jos ei itsellä pysy vasara kädessä, varsinkin pikkukylillä ja muilla, niin tosi monesti on niin, että ihan naapurissakin asuu semmoisia, ketkä osaa korjata. Et ei muuta kuin kysymään ja sitten siitä, että, ei se, että aina voi palkata jonkun tekemään, jos itse ei osaa. Se ei tarkoita sitä, että jos sä et ole koskaan naulannut yhtään naulaa, että sun pitäisi nyt yhtäkkiä remontoida lattiasta, katsoa joku 1800-luvun hirsitalo. Että ja se, että semmoisenkin opettelu on tosi hauskaa ja kivaa, että ei kannata pelätä semmoista. Sitten moni haaveilee eläimistä, varsinkin isoista eläimistä, niin kuin vuohista ja lampaista ja hevosista ja lehmistä ja kaikesta. Ja siitäkin on itsekin koen sitä paljon, että jos erehdyn sanomaan haaveeni ääneen, niin yleensä se reaktio on semmoinen lyttäävä, että hirveä homma ja ei kannata ja se on pelkkää paskaa ja ei blää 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 ja näin. Ja en sitä epäile, etteikö se olekaan, mutta mulla on hevosia ollut omassa pihassa vuosikausia niin sanotusti edellisessä elämässäni, eli tiedän kyllä, mitä niin kuin ison eläimen pito vaatii. Ja se on se on sitovaa. Sun on vaikea saada hoitajia. Ja varsinkin hevoset on semmoisia, että sun on hankala niin kuin lähteä mihinkään reissuihin tai edes niin kuin semmoisessa, mikä on koko päivän. Koska hevoset vaatii varsinkin myös semmoista vähän jatkuvaa hoitamista. Että se vaatii vähän omanlaisensa tosi sitoutuneen ihmisen ja työtelijään ihmisen, että jos sä otat isoja eläimiä ja näin. Mutta ei ole mahdotonta, että jos vaan oot persona, joka tykkää opiskella asiaa ensin, niin lue, käy pientiloilla, juttele ihmisten kanssa. Se on mun suunnitelma tulevan kesän aikana, että kun mä itse haaveilen siis lehmästä tai vuohista, niin mä aion mahdollisesti vierailla niin kuin paikoissa, kellä on se 2-3 lehmää tai 2-3 vuotta, niin kuin pien tommosia tiloja, että miten he niin kuin pyörittää sitä hommaa, millaista se arki on, että tutkin rauhassa ja mietin, onko se mun juttu. Ja eläintenkin suhteen kannattaa lähteä pienestä. Itse on just täällä, vaikka mulla on taustaa just hevosista ja näin, mutta siltikin lähdin täällä, kun on hyvin eri asia siis asua yksin kuin että sulla on kumppani, koska silloin kukaan muu ei hoida niitä sun eläimiä koskaan. Niin lähdin niin kuin kanoista, että on joku eläin, mikä on tuolla ulkorakennuksessa, mitä pitää käydä monta kertaa päivässä hoitaan. Niin tavallaan niin kuin lähtee pienemmästä ja helpommasta ja ei niin vaativasta. Ja jos rahkeet, voimat, mielenkiinto riittää, niin siitä seuraavaa tyyliin sitten se vuohi katsoo, miten sen kanssa sujuu. Sitten jos tavallaan semmoinen rytmi ja rutiini tulee siihen arkeen, niin sitten voi jatkaa siitä vaikka siihen lehmään tai johonkin. Että ei ole kellekään mahdoton ajatus, mutta se vaatii vaan vähän niin kuin semmoista taustatyötä, opiskelua ja oman itsen tuntemista, että tietää omat rajansa, että ei kannata vetää itteensä heti liian lujille hankkimalla heti koko torpan täyteen eläimiä, koska sitten se voi käydä raskaaksi. Eli oikeasti kannattaa vähän joka asian suhteen, kun muuttaa maalle, niin silleen pikkuhiljaa kiristää sitä ruuvia niin sanotusti, niin silloin se mieli pysyy siinä hommassa mukana ja se tuntuu kivalta, ettei ole niin, että sä hyppäät kerrostaloyksiöstä suoraan semmoiseen karmeelle työleirille. Ja kun semmoisena ihmiset just sen aina kaikissa keskusteluissa ja kommenteissa niin kuin
kuvailee, että, se, että ne jotenkin olettaa, että jos joku kaupunkilainen kysyy tämmöistä asiaa, että ne luulee, että se heti muuttaa niin kuin tosi rankkoihin olosuhteisiin, niin tota, harva kumminka tekee, niin kyllähän noin 99% ihmisillä on ihan terve järki mukana niin kuin siinä hommassa. Ja näin. Poikkeuksiakin on, mutta en ole ainakaan itse törmännyt semmoisiin. Joo, maalla asuessa tosissaan pimeys, kylmyys, pitkät matkat, eläinten sitovuus, lapset ei välttämättä viihdy, voi olla, että viihtyy paremminkin. Omasta mielestä maalla asuminen on erittäin terve ympäristö lapsille. Arvostan suuresti sellaista, varsinkin niin kuin maatiloilla, kun on niin, että lapset kasvaa tavallaan siihen maatilan rytmiin ja elämään ja oppii jo ihan pikkunappuloina ajan traktoria ja tekee niitä hommia, niin musta se on, siis on ihan äärimmäisen kunnioitettavaa, ihailee semmoista tosi paljon, että tota, on semmoisia reippaita nuoria ja reippaita lapsia olemassa, ketkä tota, kasvaa mukaan siihen touhuun, että toivon, että semmoinen meininki jatkuu ympäri maata maaseuduilla. Sitten tuosta vielä piti sanoa, että yleisesti ottaen sukulaiset ja kaverit pitää äkkiä vähän kajahtaneena, että itsekin olen törmännyt siihen, että minua pidetään vähän niin kuin, kun asun tälle, varsinkin kun asun tämmöisissä niin kuin olosuhteissa, ettei ole sitä juoksevaa vettä ja muuta, että tota... Että pitää varautua siihen, että ihmiset vähän katsoo sua pitkään silleen, että onkohan tuolla kaikki kotona, tai että perheenjäsenet miettii, että onkohan se seunut päästään. Että, tota, että se, kun teet jotain eri tavalla kuin ennen, herättää ihmisissä yleensä paljon vastustusta. Ja tota, en tiedä miksi, mutta ei kannata ottaa sitä hirveän henkilökohtaisesti yleisestikin. Ja tota, maalla on yleensä, ei koske kaikkia paikkoja, mutta yleensä mä tykkään siitä, että naapureiden kanssa ja muutenkin on semmoinen niin kuin kiva meno, että voi pyytää apua ja saa apua ja niin kuin sellaista, että jos on kivat naapurit ja hyvät välit kaikkiin ja on itse niin kuin kohtelias ja avulias ja semmoinen muille, niin tota, tota noin, on silleen semmoinen yhteisöllisempi meininki monesti kuin kaupungissa. Vai? Mitäs sä nyt tulit näyttää? Monesti tota, meitä, ketkä tubetetaan tai sometetaan tämmöisestä maaseutuelämästä, niin meitä vähän niin kuin Meitä syyllistetään vähän niin kuin siitä, että me romantisoidaan liikaa maalla asumista, mutta itse en näe sitä silleen, että se olisi mitään romantisoimista, vaan omalla kohdalla, nyt kertoo sun häntä osuu kuule kynttilä. Omalla kohdalla se on ainakin hyvien puolien rehellistä kertomista, koska vaikka ihmiset rakastaa sitä, että ne pääsee pätemään ja kertomaan, kuinka kamalaa kaikki on, ja sitten ne tykkää pelotella kaupunkilaiset siitä, että miten hirveätä maalla on, ja kuinka rankkaa ja kaikkea, mutta harva ei muista kertoa niistä hyvistä puolista, mitä maalla asumisessa on, ja se on justiin se rauha ja hiljaisuus, ja se, että kun sulla on niinku täys rauha, varsinkin jos ei ole naapurit ihan lähellä, niin sä saat tehdä mitä sä tykkäät, eikä kukaan kyttää sun tekemisiä ja näin. Sitten just kaikki kelit ja kaikki, niin on niin kuin, se on ihan maagista. Kaikki tähtitaivas, kuutamot, revontulet ja kaikki. Että itse olen lähes päivittäin mykistynyt noista kaikesta, mitä säässä siis tapahtuu. Ihan yksinkertaisia asioita. Tai kun mä näen jonkun metsän eläimen, kun luonto on tässä ympärillä, luonnon antimet on tässä ympärillä, se on niin kuin hullua, että mustikka-aikaakin, niin mä otan rasia ja meen tuohon niin kuin käytännössä mun pihalle kerään rasiallisen täysin tuoreita mustikoita mun puuroon ja niin kuin sellaista, että
luonto ja sen ihmeet ja sääolosuhteiden vaihtelut ja ihmeet, niin ne on aivan mykistäviä. Ja just, että vaikka mulla on ulkovessa tuo navetan nurkalla, että mulla on aika pitkä matka kipittää sinne pimeälläkin, mutta mä rakastan sitä, kun mä saan talvella. Mä jään monesti vielä seisoo ja katteleen tähtiä ja kuuta ja niin kuin semmoista, että se on realiteettiä maalla, että on tommosia oikeasti ihan mahtavia hyviä puolia. Ja justiin se rauhallinen, verkkainen elämäntyyli ei sovi kaikille, mutta tämmöisille introverteille ja tämmöisille sopii. Ja näin. Ja sitten se luonnonläheisyys ja se, että saa kasvattaa omaa ruokaa itse, se on puhdasta ruokaa. Sä tiedät tasan tarkkaan, mitä sun perunapellossa tai porkkanapenkissä on. Ja vaikka se ei välttämättä tule sen halvemmaksi kuin että ostat kaupasta niitä NS-tehotuotettuja porkkanoita ja perunoita, mutta siinä on ihan eri fiilis syödä itse kasvatettuja. Ja se maku on niissä niinku aivan eri maasta kuin että ostat kaupasta. Ja näin. Ja sitten just omien kanojen munat. Sitten jos on vuohia, että saat sitä omaa maitoa tai oma lehmä, mistä saat maitoa. Ai, no nyt tuli kissakin. Älä koske, sulla on kynttilä. Noniin, joko kärventy. En mä sulle sanonut. Niin, niitä hyviä puolia on tosi paljon. Ja sitten, jos on lapsiakin, niin just se, että lapsetkin oppii siihen luonnonläheiseen elämään ja semmoiseen, että ei pidä liikaa tosissaan kuunnella kauheasti niitä negatiivisia ja pelottelevia juttuja. Ja tosissaan, kun aina pääsee pois, jos se ei ole oma juttu. Se, mitä itse koen positiivisena asiana, kun olen muuttanut maalle, niin on justiin semmoinen tekemisen tuoma ilo, että saa tehdä käsillä kaikenlaista pientä remonttia, laittaa kasvimaata. Ja erityisen hyvä asia tässä on se luontoyhteyden palaaminen, että kun elää näin symbioosissa ympäröivän luonnon kanssa, niin se mitä se tekee ihmisen keholle ja mielelle, niin on todella uskomatonta. Että se pitää jokaisen kokea ennen kuin sen oikeasti uskoo. Ja se pitää kokea niin kuin useampi vuosi siinä mukana, että sä oikeasti pääset sisälle siihen valon vaihteluun. Se, miten kaikki vaikuttaa sun kehoon. Semmoinen luonnollinen läsnäolo, mikä tulee niistä askareista, eläimen hoitamisista, mulla se on, kun ei ole juoksevaa vettä, niin ihan vesien kantaminen, klapien pilkkominen, just maan myllääminen, sitten semmoinen konkreettinen niin kuin työskentely sen eteen, että pysyn ensi talven lämpimänä, että mistä kaikkialta hankin hommaan tai teen polttopuita, ja se on elämän makuista. Se on maalla asumisessa yksi parasta, että se on tosi elämän makusta. Se ei ole semmoista keinotekosta, se ei ole kiireistä, se ei ole teeskentelyä, se ei ole esittämistä. Se ei ole niin kuin se, että sä oot ja teet. Ja sitten kun tälleen kun asuu, ettei edes kukaan näe, mitä sä teet, niin se, että kun sä et edes tee sitä tavallaan osoittaaksesi kellekään mitään tai todistaaksesi mitään. No joo, mä nyt teen tubea, että toki on silleen huono sanomaan, koska kyllähän moni ihminen näkee, mitä mä teen, mutta noin niin kuin yleensä se, että sä ihan oikeasti teet asioita itsellesi ja oman hyvinvoinnin eteen. Ja varsinkin, jos sul käy niin, että se maalle muutto sisältää myös jonkunlaisen työpaikan vaihdoksen tai töiden lopettamisen tai jotain semmoista, niin se muutos voi olla tosi niin kuin käänteen tekevä. Ja se, että jos et ole tottunut
niin kuin fyysisiin hommiin, niin mikään ei paranna niin hyvin oikeasti ihmistä kuin se, että sä teet fyysisesti ulkona luonnon kanssa yhteistyössä niin kuin asioita. Ja se, että työnnät kätesi multaan ja kasvatat itse itsellesi ruokaa. Että se on mitä monet haaveilee maalla asumisesta, niin on just se oman itsensä äärelle palaaminen. Ja se, että eläinten hoito on kans uskomattoman ihanaa, koska siinä sä koet myös semmoista voimakasta luontoyhteyttä, kun sä opit niinku silleen kommunikoimaan eläinten kanssa ja opit niiden käyttäytymisestä asioita, opit hoitaa niitä ja sitten tuohan ne ihan hirveästi iloa. Ihan koirat ja kissat ja kanatkin jo tuo mulle niin uskomattoman paljon iloa, että yksikään ihminen maan päällä ei ole tuonut niin paljon mulle iloa kuin mun eläimet ja niiden leikkimisen ja nukkumisen ja syömisen ja kaiken niin kuin seuraaminen. Että se on niin kuin semmoinen maalla asumisen ydin myös. Se kaikki, se kokonaisuus. Sitten piti vielä puhua siitä, että kun etsii sitä omaa paikkaa, oli se sitten vuokralle tai oma, niin itselle on käynyt niin, että sen vaan tietää. Mä muistan mun edellisessä elämässä ex-miehen kanssa etittiin taloa, mitä haluttiin ostaa maalta. Ja kierrättiin hirveästi taloja ja ei niinku, kaikki oli vähän se, että ei oikein. Joku olisi ollut vähän niinku järkeväkin vaihtoehto, kaikin puolin speksit oli hyvä, mutta joku ei vaan niinku tuntunut hyvältä. Ja sitten kun se yksi talo, mitä me mentiin kattoo, niin me tiedettiin se jo siinä vaiheessa, kun käännettiin auto siihen pihatielle. Ja kun me sammutettiin auto siinä pihassa, me käännettiin kattoon toisiamme ja molemmat sanoi melkein yhteen ääneen, että se on tämä, me ostetaan tämä. Meidän ei olisi välttämättä tarvinnut käydä siellä sisällä, kun me tiedettiin jo, että me ostetaan tämä. Siitä meni 1,5 tai 2 päivää, niin se talo oli meidän. Että siitäkin tiesi, että se oli jotenkin kauhean oikein, että kaikki vaan suju hirveän hyvin pankin kanssa, lainan kanssa, kaikki vaan niin kuin meni. Ja sama kävi mulle tämän mökin kanssa, että silloin kun mä sain vinkin, että täällä mettässä on tämmöinen mökki, mikä on niin kuin ollut autiona jonkun aikaa jo ja näin, ja sitten mun veli laittoi kartasta mulle tämän niin kuin ympyräikartasta, että missä tää on, ja mä tulin sitten rämmin katsomaan tänne, niin mä tiesin jo, kun mä kävelin sitä pihatietä ja näin sen keltaisen nurkan tästä mökistä, niin mä tiesin jo siinä, että mä haluan tän. Ja kun mä seisoin keskeltä pihaa, ja se järjetön rauha, mikä mun suoniin niin kuin valu siinä, jo kun mä kattelin tätä mökkireppanaa hangen keskellä, ikkunatkin niin jäässä, ettei sisälle nähnyt ja niin kuin muuten. Ja mä vaan tiesin, ja onnekseni sitten mökin omistaja suostui tulla näyttämään tätä mulle. Ja siitäkin mä jo tiesin, kun kävelin tuohon eteiseen ja kun mä näin tämän tuvan, niin mä sanoin heti, että mä otan tämän. Että ei, niin kuin, ei kahta sanaa siinä vaiheessa. Mulle oli tärkeintä vaan se, että täällä ei haise mitenkään homeelle, koska en voinut olla siitä varma, koska tää on ollut niin kauan tyhjillään ja itse on herkkä homeelle, että en pysty asuun tietenkään semmoisessa paikassa, missä on hometta. Ja sen tunnistaa yleensä heti jo niin kuin ulko-oven avatessa hajusta. Niin täällä tuoksu pelkästään semmoinen niin kuin mänty, tavallaan semmoinen raikas tuoksu, vaikka on ollut tyhjillään tosi kauan. Niin siitäkin jo tiesin, että mökki on ihan kunnossa, että kun katto pitää vettä, tulisia toimii ja lattiat on ehjät ja ikkunat tietysti ehjät, niin ei muuta kuin kamat kantoon ja sisälle, että sen vaan niin kuin tietää, että kannattaa luottaa siihen intuitioon, kun etsii sitä omaa paikkaa. Että jos joku niin kuin häiritsee tai on vähän silleen
että en oikein tiedä. Ja sitten jos joku muu sanoo, että eikö tämä nyt olisi järkevää, ja susta itse tuntuu, että ei oikein, niin ei kannata ottaa. Mutta kyllä sen, se on vähän kuin uskoisin, että jos tapaa sen oikean ihmisen, että sä rakastut, niin sä vaan tiedät sen. Eikä siinä ole niinku kahta sanaa siinä vaiheessa. Se vaan tulee täältä, että sä tiedät sen, että tää, se on tää. Ja toki onhan mäkin joutunut luopumaan sitten just siitä ex-miehen kanssa ostetusta talosta. Mä rakastin sitä niinku koko mun sielun ja sydämeni voimalla. Ja se olikin yksi mun elämäni pahin paikka, kun mä joudun luopumaan siitä kaikesta, kun me erottiin. Koska se oli miehen koti, niinku siis miehen niinku paikkakunta, missä hän asuu. Mä olin muuttanut sinne täältä kaukaa. Niin se oli siis kova paikka, että joskushan niistä unelmista joutuu luopumaan tilanteen tai toiseen tullessa, mutta silti siinä lähtötilanteessa, kun sä etit paikkaa, niin sun intuitio kyllä kertoo sulle, mikä on se siinä hetkessä sinun paikkasi. Että jos sä vaan osaat kuunnella sun intuitioa, niin kyllä sä tiedät sen. Ja siitä ei ole ehkä vielä polveilee ajatus sitten taas tähän, että kun ihmiset hyvinkin negatiivisesti, niin kun mä kuulen ihan jatkuvasti sitä, että ei se siellä kauaa kestä, kyllä tyttö, kyllä routa porsaa kotiin, ja kyllä ensimmäiset pakkaset ajaa tyttösen sitten kaupunkikämppää, ei se siellä pärjää, ja niin kun kyllä kohta luovuttaa, ei jaksa kauaa, ja niin kun ihan siis semmoista. Ja mä vastaan aina niihin, että mitä sitten? Mitä silloin väliä, jos mä koen joskus, että tää ei ole enää mun juttu? Koska mä en ole missään vaiheessa väittänyt, että mä asun täällä niin kuin koko ikääni. Ja jos se tuntuu nyt hyvältä, se tuntuu nyt hyvältä, se on tässä hetkessä oikea ratkaisu, niin ei se niin kuin poista sitä, etteikö se joskus voisi olla tuntua pahalta. Ja silloin mulla on täys vapaa oikeus häpeämättä tai tuntematta syyllisyyttä todeta, että tämä ei toimi mulle enää. Että jos mun terveys menee vaikka silleen, että mulla rupeaa joku selkä tai joku ole siinä kunnossa, vaikka että mä en pysty enää kantaan puita ja vettä, että se käy liian raskaaksi, niin on aina oikeus muuttaa mieltään ja muuttaa pois. Ja siinä ei ole mitään häpeämistä. Mutta jos se tuntuu tässä hetkessä hyvältä, niin antaa mennä, elä ja tee. Että et ei kannata kuunnella sitten sitä ihmen määkimistä siitä, että kyllä se kohta luovuttaa se, että no mitä sitten vaikka luovuttaisinkin. Jos tää on nyt kivaa, niin se on. Ja piste. Se, että mulla on tämmöiset asiat, mulla menee välillä tosi tunteisiin, kun ei vaan ymmärrä sitä, miten kapea katseisia, rajoittuneita ihmiset on. Ja sitten kun mä en voi sietää sitä, että ihmisten unelmia ja ajatuksia lytätään ja niinku just silleen, että kaikki niinku, nyt mun on pakko sammuttaa tuo kynttilä, kun se alkaa olla vähän turhan. Alkoi mennä vähän turhan Siirretään tuo kynttilä sen tilalle. Noin. Niin. Niin en tykkää siitä, että sitä asiaa lähestytään niin negatiivisesti. Että maalla asumisessa on paljon sopeutumista ja se on hyvin erilaista kuin kaupungissa asuminen. Mutta sä tiedät sen vaan kokeilemalla, mikä sun persoonalle on parasta. Ja sä voit vaihtaa sun asumispaikkaa, sä voit vaihtaa sun mieltä. Niin kuin koska vaan, se ei ole mikään häpeällinen tai syyllisyyttä aiheuttava asia. Jos sä et jaksakaan, niin ei siinä ole mitään pahaa. Mutta musta se on paljon surullisempaa, että ne ihmiset, ketkä määkii, että toi ei tule jaksaa, niin ne on yleensä niitä, ketkä ei koskaan itsekään toteuta mitään unelmia, koska ne ajattelee vaan sitä, että mikä kaikki voi mennä pieleen tulevaisuudessa. Mutta itsellä on se, että mä elän tässä hetkessä ja tällä hetkellä se, mikä tuntuu hyvältä, se tuntuu hyvältä nyt. Ja se voi olla toisin 2 vuoden päästä, mutta kun
en mä jätä tekemättä tällä hetkellä jotain siksi, että jos musta tuntuu pahalta 2 vuoden päästä. Se on niinku ihan käsittämätön ajatus, niinku, ajatuksen virta ihmisillä, että kaikki jätetään tekemättä vaan siksi, että mitä jos ei se enää 5 vuoden päästä olekaan kivaa. Se, so, sit sä teet jotain muuta. Oonhan mäkin harrastanut judoa, mä olin sit aivan järkyttävän innoissa, mä olisin aivan psykoosissa, mä kävin treeneissä varmaan 4 kertaa viikossa. Mä olin niin aivan siis treenasin, mä suoratin itselleni sinisen vyön. Ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että se alkoi tuntua enemmän pahalta kuin hyvältä, että sitten, että mä olin joka reenien jälkeen fyysisesti niin rikki, että mä en pystynyt tekemään töitä kunnolla. Ja jotenkin se vaan alkoi tuntua sille, että mä en niinku jaksanut enää, niin sit mä vaan lopetin. Ja en kokenut siitäkään edes häpeää, vaikka olin täysillä mukana. Ja sit mä lopetin tavallaan kuin yhtäkkiä kuin seinään sen. Ja koska mä tiesin, että sit mä voin aina aloittaa uudelleen, kun siltä alkaa tuntua, niin ei siinä ole mitään häpeällistä, vaikka tekee jotain täysillä ja sitten, että niin kauan kuin siinä ei vahingoitu kukaan muu ihminen, niin eihän sillä ole mitään väliä, että vaikka toteutat unelmia. Että siksi mä haluan kannustaa kaikkia teitä, ketkä haaveilette tämmöisestä, mutta ympäristö ja kaikki, niin kuin, että se paine on niin kova siitä, että sua pelotellaan ja sanotaan, että sä et pysty, sä et jaksa. Sä tuut muuttaa pois 2 vuoden päästä, että se kestää yhtä talvea. Niin kun ne muut ihmiset ei tiedä sitä, sä tiedät sen itse. Ja säkään et tiedä sitä ennen kuin sä kokeilet sitä. Niin siksi toivoisin, että se puhe olisi ylipäätään vähän sallivampaa. Ja se, että jos joku kaupunkilainen haaveilee maallemuutosta, niin miksi maalaiset näkee sen kauhean negatiivisena asiana, että koska sehän on vaan niinku etu. Ainut, mikä siinä on hankaluus, on se, että jos kaupunkilainen, sitä tapahtuu paljon niin, että kun on mökkejä ja sitten kaupunkilainen tulee mökille ja hän olettaa, että täällä maalla kaikki sujuu samalla lailla kuin kaupungissa ja sitten nostaa mekkalan joka asiasta, niin se on ehkä se, mikä mua närästää, että tullaan, se on vähän sama asia, kun sä muuttasit itse täysin toisenlaiseen kulttuuriin ulkomaille, ja sit sä rupeisit vaatiin, että nyt sen koko maan kulttuuriin on mukauduttava niin kuin sinun tarpeiden mukaan, niin se ei ole kivaa. Ja semmoista ei kannata niin kuin olettaa, että jos sä kaupunkilaisena muutat maalle, niin se homma ei pyöri niin kuin sit ihan samalla lailla. Mutta jos sä oot semmoinen nöyrä, sillä tavalla siis nöyrä persona, että sä ymmärrät sen, että se meno ja meininki ja jutut on tosi erilaista kuin kaupungissa, niin sitten ei ole mitään hätää, että sitten antaa mennä vaan. Mutta just näistä mökkiläisesimerkeistä vaikka se, että mökkiläistä kiukuttaa se, että hänen mökki on vaikka pellon vieressä ja sitten maajussi, kun on ainoat aurinkoiset kelit kesällä tehdä heinää, ja sitten kun se tekee sitä heinää yötä päivää nukkumatta, se reppana yrittää vaan saada sen eläimille ruokaa talveksi, ja sitten se mökkiläinen vetää siitä herneet nukkaa, menee riehumaan, että kun sä ajat täällä traktorilla niin yötä päivää, että kun hän on tullut mökille lepäämään, niin se, että se vaatii joustamista niin kuin kaikin puolin, että maalla sit on just tämä, että maajussien on tehtävä ne työt, ja heillä on siihen täysi oikeus, he ruokkii meidät kaikki Suomen kansalaiset sillä työllään, että että jos muuttaa maalle, niin ei pidä alkaa hankalaksi tai just vaatia, että sit se koko homma, koska ethän sä kaupungissakaan mene pysäyttämään Mannerheimin katua vaan siksi, että sä et saa nukuttua, kun liikenteen meillä pitää sua hereillä. Ja näin, että joustamista se vaatii kaikin puolin. Ja sitten se, että jos sä et kestä yhtään mekkalaa, niin sit kannattaa muuttaa tälleen kuin mä. Että on oma tie pihaan, ei naapurin naapuria, eikä edes peltoja, eikä mitään tässä lähellä. Niin se, että täällä ei ole mekkalaa, ei ole, niin sitten pitää... Jos sä et kestä moottoriajoneuvon ääniä, niin ethän sä silloin osta taloa moottoriradan vierestä. Tai niin kuin,
formularadan kyljestä. Että tota, pitää vähän katsoa sit sitä omaakin toimintaa. Mutta kuitenkin se, että en tykkää siitä, että yleistetään, että kaikki kaupunkilaiset, ketkä haluaa maalle, on jotenkin tosi reppanoita tai tyhmiä ja kohta ne luovuttaa ja ei ne onnistu. Kun mun mielestä pitäisi enemmänkin ottaa ilolla vastaan ja auttaa sopeutumaan, koska maaseudun elävöityminen on meidän kaikkien etu. Itse ainakin haaveilen siitä, että kyläkoulun käyneenä ja näin, että kyläkoulut ja kyläkaupat tulisi takaisin ja ihmiset muuttaisi takaisin maalle ja alkaisi kasvattaa täällä omaa ruokaansa ja vähän semmoista vanhana ja meininkiä enemmän. Niin tota, varsinkin nykyään, kun etätyötä kaikki on niin kuin laajentanut tavallaan sitä elinpiiriä, että ei ole pakko asua kaupungissa, niin tota, itse koen sen positiivisena asiana. Niin toivoisin, että keskusteluissa ja muissa enemmänkin hyvällä kannustettaisiin, eikä syyllistettäisi meitä, ketkä tubetetaan ja näytetään sitä maalla asumisen kauneutta ja rauhaa ja hyvää oloa. Se ei ole minun mielestä mitään niin kuin liikaa romantisointia, vaan se on niin kuin kertomista niistä hyvistä puolista. Ja huonoja puolia on nuo kaikki, mitä olen tässä maininnut, mutta kaikki on semmoisia, mistä selviää kyllä. Ja se, että oman persoonan, omien halujen ja toivomusten mukaan, niin vaihtoehtoja on, se skaala on tosi laaja. Että miten sä asut, missä sä asut, minkälaisten kulkuyhteyksien varrella, kuin paljon sun ympärillä on ihmisiä. Suomi on siitä ihan mahtava maa, että meillä on niinku aivan ääripäästä toiseen, kenellä tahansa käytännössä mahdollisuus. Sä voit asua Helsingin ytimessä, tai sä voit muuttaa Lappiin tunturijoki eräkämpää viljelee viiriäisiä sille, että sä et näe muita ihmisiä oikeasti kuin kerran vuodessa. Että tota, ja kaikki siltä väliltä, niin sä voit valikoida kyllä. Et älkää pelätkö turhaan maalle muuttamista, tai antako noiden latistajien, niin kun, latistajien tavallaan latistaa teidän unelmia. Kuunnelkaa sydäntänne, menkää maalle, menkää kokeilemaan vaikka kuukaudeksi edes niin kuin ensin, että miltä se pimeys ja hiljaisuus tuntuu. Mutta sitäkään ei kannata pelätä, ei kannata pelästyä, jos se alkuun ahdistaa, koska tota, monikin asia alkuun, ekan vuoden, ekan kahden vuoden aikana voi ahdistaa ja voi tulla hermoromahduksiakin. Ja semmoisia minulla on tullut täällä, vaikka tämä on just sitä, mitä mä haluan, mutta esimerkiksi ensimmäinen kesä, kun mä asuin täällä, niin tota, mulla meni auto keväällä rikki, ja se oli mulla puoli vuotta pois käytöstä. Mulla ei mitään kulkua, mulla ei ollut edes fillaria. Sitten mulla oli työt semmoisessa pisteessä, mulla ei ollut yhtään töitä, mulla ei ollut yhtään rahaa, mä en pysty edes ostamaan hito 10 euron fillaria mistään, vaikka olisin ostanut, mä en olisi päässyt hakemaan sitä. Ja sit mulla loppui kaivosta vesi. Et se oli kuivin kesä, niin kuin kuivin kesä pitkiin aikoihin. Ja siis loppui kaivosta vesi. Ja sit mä olin täällä ilman mahdollista kulkea. Ja mulla ei ollut niin kuin vettä. Ja sitten kyllä tuli hermoromahduksia. Oli raskasta, kun olen ihminen, joka ei tykkää niin kuin pyytää apua tai olla riippuvainen muista, niin silloin mulla oli hermoromahduksia, kun tota, joutui pyytämään niin kuin kyytiä kauppaa ja joutui pyytämään, niin kuin, että pääsee hakemaan juomavettä ja tiskivettä itselle ja kaikkea semmoista, niin se, se oli vaan kova koulu tavallaan siihen, että hermoromahduksia tulee, joihinkin asioihin pitää totutella. Mulla on vieläkin se, että syksyllä, kun alkaa illat pimetä, niin mulla tulee semmoinen tietynlainen pikku ahdistus. No ne ensimmäiset täysin säkkipimeet yöt, niin joka syksy siinä elokuussa, niin hetkeksi tulee semmoinen epämukava olo, että jaksanko mä taas yhden talven. Mutta se on vaan se pieni hetki, sit siihen pimeeseen tottuu, sit sä taas totut siihen, että sä alat kaivaa lämmintä vaatetta ja otsalamppua ja
sitten sanotaan, että viikon kahden päästä se on jo ihan niin normaali, että sä et edes muistakaan, että sua on ahdistanut se pimeys ja hiljaisuus ja kaikki semmoinen. Että tulee huonojakin hetkiä, mutta niistä selviää, kun vaan hengittelee ne yli. Ja tulee hermoromahduksia, joskus ketuttaa niin, ettei mitään rajaa. Se, että oot odottanut, kun kuuta nousevat, kevät tulee ja sitten toukokuussa vielä pärähtää 30 senttiä lunta, niin kyllä siinä niin kuin joskus tulee tosi kovia hermoromahduksia, että saattaa mennä puoli päivää vaan itkiessä jotain asiaa. Mutta se kuuluu tähän tunneskaalaan maalla asumisessa ja ei pidä säikähtää eikä luovuttaa heti. Että sisu on se, millä pärjää, että ei luovuta, vaikka tuntuu välillä pahalta tai pelottaa, ahdistaa, inhottaa, itkettää, on yksinäistä, niin kuin mitä vaan, niin muistaa sen, että kaikki tommosetkin tunteet on vain ohimeneviä. Että kun sä annat sen tulla ja vallata sut vähäksi aikaa, se menee ohi ja sit hetken päästä kaikki on taas hyvin. Niin se on se resepti maala-asumisessa. Läsnäolo ja joustava kärsivällinen mieli. Pienestä ei kannata hermostua, vaan olla kärsivällinen, sopeutua. Ja semmoisella luonteenlaadulla sä pärjäät kyllä, vaikka kaikki väittää, että sä et pärjää ja pelottelee sut henkihieveriin, niin kyllä sinä pärjäät. Mene ja toteuta unelmasi. Korpimuijan taas tämmönen elämänneuvo, että toteuta sun haaveet. Mene ja tee. Sä kadut enemmän, jos sä et ees kokeile. Sä kadut paljon vähemmän sitä, että jos sä kokeilet ja se ei olekaan sun juttu. Ja vaikka joku rupeis uliseen sulle, että mitä mä sanoin, niin sit vaan rauhallisesti vastaat, niin sä oot ihan oikeassa. Ja näin. Että ei kannata provosoitua tommosista. Että sitten teet niin kuin sun sydän sanoo, toteuta sun unelmat, mene, muuta maalle, kokeile. Sit sä tiedät, onko se sun juttu. Eikö niin? Mutta palaamisiin.